Terve! Mitä Ville puuhaat? Vähän rengasta. Se on joku laittanut väärinpäin. Vähän nyt sattuu. Väärässä pörmissä. Ja sitten näissä on hirveän aina tätä haastetta, että se on niin jäykkä tämä rengas. Ei mene millään. No jos ei ole harjoitellut näitä, niin tämähän on ihan näin vaan. Ja sitten kulmana on vaikea ottaa pois täältä päältä. Niin ne yleensä lähtee näin. Mutta joskus ne on vähän haastavempia, myönnettäköön, mutta yleensä ne on näin helppoja. Aika helpon näköistä kyllä. Joo. Sitten pikkasen silikonispreitä tuonne. Minkä takia? Niin se vähän helpommin nousee tuo rengas niin sanotusti huulelle, kun siellä on täällä pallessa tämmönen kuviointi, mikä niinku tarttuu tuolla vanteessa vastaavaan paikkaan. Aha, okay. Ja sitten... Ja nyt sit vaan takaisin päälle. Joo, kannattaa mieluummin tarkistaa 2 tai 3 kertaa jopa, että pyörimyssuunta on oikein. Se on aina merkattu renkaan kylkeen nuolella. Täällä nyt on rotaatio. Okei. Ja sitten tärkeä logo pitää olla venttiilin kohdalla. Sanoo kuka? Minä. Asia kunnossa. Ja sit vaan sisuria. Sisuriin pikkasen ilmaa. Ihan vähän se. Et saa pikkasen tuohon muotoa. Noin ja sitten vaan nakataan se tuonne sisälle ja sitten nuin. Näytti kyllä aika helpolta kai. Mulla on ehkä muutama rengas ollut. Ja sitten vaan ilmaa. Kyllä. Paljonko sä uskallat laittaa, että se lyö sen niinku kunnolla? No, eka laitetaan pikkasen, sitten kokeilee sormella täältä alapuolelta, että se ei halua lähteä hypätä yli. Sitten sä näet sen täältä, täällähän se on niinku huulella jo. Mut sitten täältä esimerkiksi on vielä piilossa. Niin. Silleen varovasti. Jos tämmönen maastopyörärengas on, niin 3 baaria ihan niinku. Sen jälkeen pitää ruveta vähän miettiä, että mitä tekee. Se on siinä. Alright. Sitten vähän oikeat paineet. Joutuuko joskus laittaa jotain, ihan renkaaseenkin vähän jotain voidetta, että se nousisi paremmin? Tossa nyt ei sitä ongelmaa ollut. Mutta... Kyllä sitä kuulemma joskus joutuu. Mutta siis kyllä ne on aina ilmalla se, niin sanotulla ylipaineella se nousee parhaiten. Siinä tulee vähiten hittoa. Alright. Hyvä juttu. Kiitos Ville. Kiitos.